Euroopan unionin vuodesta 2014 vuoteen 2020 ulottuvalle rahoitusohjelmakaudelle on perustettu kaksi rahastoa, jotka yhdessä muodostavat Euroopan unionin sisäasioiden rahastot. Turvapaikka-, maahanmuutto- ja kotouttamisrahastosta eli AMIF-rahastosta rahoitetaan hankkeita, jotka liittyvät vastaanotto- ja turvapaikkajärjestelmän kehittämiseen, laillisen maahanmuuton tukemiseen ja kotouttamiseen sekä palujärjestelmien kehittämiseen. Sisäisen turvallisuuden rahastosta eli ISF-rahastosta puolestaan rahoitetaan hankkeita, jotka liittyvät poliisiyhteistyöhön, rikollisuuden ehkäisemiseen ja torjumiseen sekä kriisinhallintaan, ja ulkorajoihin sekä viisumipolitiikkaan. Rahastojen hallinnoinnista ja valvonnasta vastaa sisäministeriö. Sisäasioiden EU-rahastoja säätelevät sekä Euroopan unionin että kansalliset säädökset. Suomen osuus sisäasioiden EU-rahastoista on koko rahoitusohjelmakaudella noin 76 miljoonaa euroa. Perusrahoitusosuuden lisäksi AMIF-rahastoon sisältyy noin 6 miljoonan euron vuosittainen osuus uudelleen sijoittamisen määrärahaa, joka on tarkoitettu kiintiöpakolaisten tukemiseen. Sisäministeriö ilmoittaa kulloinkin haettavana olevan rahoituksen haun avaamisen yhteydessä. Rahaston kansallisissa ohjelmissa määritellään kansalliset tarpeet, tavoitteet ja suunnitellut toimenpiteet. Niitä tarkennetaan kansallisissa toimeenpano-ohjelmissa, joissa määritellään tarkemmin, minkälaisia hankkeita ja toimintaa rahastosta voidaan tukea. Toimeenpanoohjelmissa määritellään myös hankkeiden valintaperusteet sekä rahoitusjakauma. Toimeenpanoohjelman sisältö rakentuu erityistavoitteista, jotka jakautuvat edelleen kansallisiin tavoitteisiin. Haettaessa rahoitusta sisäasioiden rahastoista, hakemus on kohdistettava tiettyyn kansalliseen tavoitteeseen. AMIF-rahasto jakautuu kolmeen erityistavoitteeseen. Turvapaikka- ja vastaanottomenettelyiden kehittämisen erityistavoitteen tarkoituksena on parantaa turvapaikan turvapaikanhakijoiden vastaanottoon ja turvapaikkamenettelyyn liittyviä viranomaisprosesseja. Vastaanottoolosuhteita, sekä arvioida ja kehittää turvapaikkapolitiikkaa ja tehdä kiintiöpakolaisten uudelleen sijoittamisesta sujuvampaa. Laillisen maahanmuuton ja kotouttamisen erityistavoitteen tarkoituksena on jakaa tietoa Suomesta maahanmuuton lähtömaissa, kehittää kotouttamistoimia erityisesti haavoittuvassa asemassa olevien henkilöiden osalta sekä sujuvoittaa maahanmuuttohallintoa erityisesti lupamenettelyitä ja sähköistä asiointia kehittämällä. Paluuseen liittyvässä erityistavoitteessa kehitetään kolmansien maiden kansalaisten vapaaehtoista paluuta, paluumenettelyitä sekä paluuprosesseihin liittyvää yhteistyötä. AMIF-rahastoon sisältyvällä uudelleensijoittamisen määrärahalla tuetaan Suomen kiintiöpakolaismenettelyiden toimivuutta sekä kiintiöpakolaisten kuntaan sijoittamista. ISF-rahaston poliisiyhteistyön, rikollisuuden ehkäisemisen ja torjumisen sekä kriisinhallinnan rahoitusväline sisältää kaksi erityistavoitetta. Rikollisuuden ehkäiseminen ja torjuminen erityistavoitteen kautta tuetaan esimerkiksi terrorismin ja järjestäytyneen rikollisuuden torjuntaa sekä radikalisoitumisen ehkäisemistä. Riskit ja kriisit erityistavoitteen kautta on tarkoitus suojella henkilöitä ja infrastruktuuria erilaisilta uhkilta sekä kehittää viranomaisten valmiutta. ESF-rahaston ulkorajojen ja viisumipolitiikan rahoitusväline sisältää kolme erityistavoitetta. Yhteisen viisumipolitiikan erityistavoite tukee laillisen maahantulon edistämistä sekä laittoman maahantulon ehkäisemistä. Rajavalvonnan erityistavoite tähtää ulkorajavalvonnan kehittämiseen esimerkiksi valvonnan suorituskykyä parantamalla. Operatiivisen tuen erityistavoitteen kautta tuetaan esimerkiksi tietojärjestelmien ylläpitoa sekä alusten ja muiden kulkuvälineiden huoltoa ja ylläpitoa. Lisätietoa löydät osoitteesta www.eusa-rahastot.fi.